Andy on teollisuusasiakkaiden tarpeisiin kehitetty järjestelmätuote, joka tarjoaa ratkaisun tuotantolaitosten moninaisiin prosessi- ja laitedatan keruu-, jalostus- ja hyödyntämistarpeisiin. Andy-ratkaisuilla tuotantoprosesseissa syntyvää tietoa voidaan hyödyntää tuotantolaitoksen päivittäisten käyttö- ja kunnossapitorutiinien tehostamiseen. Kenttätason raakadatasta automaattisesti jalostettava informaatio antaa välineet tuotanto- ja kunnossapitotoiminnan systemaattiseen kehittämiseen. Andy-ratkaisujen tuoma taloudellinen hyöty muodostuu tehostuneen tuotannon sekä ratkaisuilla saavutettavien kustannussäästöjen vaikutuksesta. Merkittävimmät tuotot saavutetaan, kun tuotantolinjan vikaantumisten ja vian hakuun käytettävän ajan vähenemisen myötä vaikutetaan tuotantolinjan käytettävyyteen. Kustannussäästöjä saavutetaan automatisoimalla tuotannon valvonta- ja raportointitehtäviä, jotka ovat aikaisemmin vaatineet henkilöresurssien käyttöä. Säästöjä saavutetaan myös korvaamalla konekohtaiset tiedonkeruu- ja valvontajärjestelmät yhdellä koko tuotantolaitoksen kattavalla Andy-järjestelmällä. Tehokkaasti käyttöön otettuna järjestelmällä voidaan saavuttaa merkittävää taloudellista hyötyä nopeassa aikataulussa. Järjestelmää käyttävät teollisuusyritykset ovat raportoineet jopa alle 3 kuukauden toteutuneesta hankinnan takaisinmaksuajasta. Andy tarjoaa tehokkaat ja helppokäyttöiset työkalut tuotantoprosessien analysointiin ja vian hakuun, sekä monipuoliset ominaisuudet tuotannon automaattiseen valvontaan, diagnostiikkaan ja raportointiin. Andyn avulla myös tuotantolinjan hälytystiedot saadaan hallintaan ja osaksi pitkäjänteistä tuotanto- ja kunnossapitotoiminnan kehitystyötä. Andyn modulaarisuus toteutuu erikseen hankittavissa olevina järjestelmämoduuleina, joista kootaan asiakkaan tarpeet kattava kokonaisuus. Asiakas hankkii vain tarvitsemansa järjestelmämoduulit ja laajentaa toiminnallisuutta myöhemmin mahdollisen tarpeen ilmaantuessa. Andy on tuotteena skaalautuva ja täysin riippumaton valvottavien laitteistojen toimittajista. Andy voidaan siten toteuttaa joko yksittäisen koneen tai vaikkapa kokonaisen tuotantolinjan kattavana järjestelmänä. Andy-ratkaisut toimitamme tarvittaessa avaimet käteen periaatteella.